eikä tämä tieto saa vuota tämän auton ulkopuolelle. Ikkunat tuki ja suu pysyy myös. Hallitus asetti asiantuntijat työryhmän pohtimaan asiaa ja tutkimaan lainsäädäntöä. Niin, voi olla, että joudumme muuttamaan ei-käyvään. Ois! No pidetään ensin sellaiset lasten juhlat, joihin saa tulla mielikuvituskulusta ja perään aikaisemmin. Olisiko se nämä mannekiini kansanedustajat ja ministerit, jotka jo viikkoja ovat olleet vaatekaapitlevällään löytyisessä, niin kutsua sinne lasten juhlat. Olikohan se saatana vilmiö se paras kohta?